Moi! Moi! Ja tervetuloa takaisin Minecraftin pariin. Viimeksi se, mitä oltiin täällä alhaalla, ei mennyt ihan putkeen niin kuin piti mennä. Niin nyt sitten jatketaan täältä. Saatimme sen tää onneksi se spawneri pois tosta. Ja sitten mä huomasin tuossa aikaisemmin, että ihan niin kuin tuolla olisi ollut. Eihän siellä ole. Mikä siellä on? Eikö se olisi ollut spawneri? Oh, joo, ei siellä ole. Siellä on laavaa. Mut joo, niin nyt jatketaan sitten tämän kaivoksen täällä tutkimista. Mennäänkö tänne? Tuonne sieniä. Minne? Tää en mä tiedä. Tää ei oikein niinku... Tää on aika nopeasti tutkittu. Niin, mennään katsotaan mihin päin me lähdetään. Toivottavasti nämä musiikit, ne ei ole liian kovalla. Niin ne ei tosta mitenkään... Mikä sit niin vaikuta. Ei ne pitäisi olla kyllä liian kovalla. Puhutaan lujempaa, niin ei kuulu. Ei kuulu. Kyllä. Puhutaan lujempaa, niin ei kuulu sitten. Pettyy kaikki muut meidän äänin alle. Mut joo. Mennään tänne. Kyllä. Se on vaikeeta se. Mulla ei tuikkuja. Joo, ei mullakaan. Katsojat näkee jotain siellä. Tehdään äkkiä tosta pari puunappulaa. Noin, ja sitten vielä löydetään ne tuolla. Noin, ja noin. Nyt saadaan toimi. Hei, otaksä vähän se tästä mun... Mulla ei ole kirvestä. Tuosta ja tuosta pois, kun mulla on niin paljon kaikkea. Niin. Sä veit mun tavaroita. Mä dumppaan sulle kaikille päälle. Hei, mennään tähän näkin silmiä. Creeperi, moi! Moi! Lämme karkuun! Nyt tapellaan. Jos se lähti karkuun heti, kun tappoi itteensä. Joo. Tää näköjään. Otetaan sitä Cooperi, siis tätä ironia tästä, että nyt jos saa joku tallusta, niin no niin. Saadaan noita vaatteita tehtyä sitten, tai vaatteita, armoreita saadaan tehtyä sitten tossa paremmin, niin selvitäänkin Miffelin kanssa vähän paremmin hengissä. Viimeksi huomattiin, miten käy, että jos ei ole armoreita, niin se oli aika hauskaa. Hui, täällä on zombi. Joo, odillaan. Ai niin, mulla ei muuten kauheasti elämiä. Siis noita sydämiä. Tässä varmaan ehkä olisi fiksua mennä tuonne ylhäälle vähän sen, mutta eihän mä nyt sinne jaksata lähteä kesken kaiken. Täällä ei ole mitään. No, kuvaukset kesken ei voi lähteä. Ai, mä tipuin. Mutta ei täällä ole näköjään muuta kuin... Ja, wow, nyt sitten minä kuolen. Et kuole. I think I'm gonna die. Oh. Mä piilon. Sulla on zombille ihan syssy. Nyt mä oon pakko kyllä oikeesti mennä vähän. Hei! Mä voin mennä piilon. No. Ei mulla oo zombilihaa enää. Ei vai. Ei, eikä mulla generoida toi. Sun täytyy tulla pelastaa. Missä se on? Kato nimeä. Mä en muista mihin meni siellä, kun siinä sen takana. Hyvä. Noni. Niin se meni. Täällä. Mä saat siellä puolella. Oh, sun on nuoli päässä. Joo. Onko sulla mitään foodia mun? On mut zombin lihaa. Anna sitä, sille käy. Ota ne kaikki. Tap, creeperi. Tapas se, älä tuosta lähemmäs. Näin vaan. Meni puolikas sydän. Tää meni taas vähän tiukoille. Mihin se meni se Mikä meni? Liha? Kiva hei, kaveri creeperi. Verit sä mun lihat. Zombin lihat. Täällä on näitä. Ei, tässä on. No. Mitä täällä on? Tossa oli hämähäkisetti. Ja kun mä en nyt oikein tiedä, että pitäisikö sinne mennä ylös vai, että aika uhkarohkeita niinku... Hei, tässä on muuten... Näistäkin oli joskus, että tähän... Tavallaan oli pitänyt... Käykö sä pistää ton jutun vaan? Joo. Miffeli
puhelimen hälytykset rupeaa kesken nauhoitukset soimaan. Ai ai ai, kun on epäammattimaista, en tiedä kuuluuko se. Toivottavasti ei kuulu sinne mikkiin, mutta... Onneksi se on sen verran kauempana tuolla, mutta ei siinä jatketaan. Me täällä harjoituksia. Heti tää. Katsotaan, pääseekö mä kuolee taas kohta. Täällä on muuten jossain lähellä. Gaveri. Sehän se on. Pitäisikö meidän... Mihin se meni? Täh! Missä? Mä oon täällä. Missä? Mä näin sun. Sun jalat on täällä. Mun jalat? Mä näin sun jalat. Mistä sun loput osat? Jalat on siellä. Mä mietin, että pitäisikö meidän tota... Mennä ylös vai? Niin. Mistähän me tultiin? Melkein kannattais ehkä... Mitä tuolla sienikettoa, miten helposti tekee? Mä en muista, onko se ollut sun heiniä. Siihen tarvii kahta sientä. Okei. Okay. Mistäs me tultiin? Onko toi se? Oh, jes. Hyvä. Katsotaan sen puhelimen pois päältä. Nähdään aika. Wow. Menikö sä ylös? Joo, mennään ylös. Tota, pakko ruokaa vähän hakee. Hakee lisää, koska ei tosta oikein tuu mitään, kun... Helat loppuu niinku ihan saman tien. Mä en jaksais juosta enää. Mistäs me ollaan? Ai niin, ei me ollaan menty ylös, mutta kun kuolema on ollut. Joo. No mennään vähän sulattelemaan samalla ironia tohon. Niin... Samalla voidaan katsoa vähän, että olisiko täällä jotain pikkuöllimöllejä. Mitä vois pistää paloissa? Oliko meillä, ei meillä oikein ollut täällä mitään ruokaa? Ei oikein. Siellä alhaalla. Hei! Sä oot liian nopea. Mitä? Sä oot liian hidas. No niin, kun mulla on kaamea nälkä. Sä et ole taaskaan mitään ruokaa. Hei, mä oon ollut senkin siellä sun mukana. Mä oon ollut kuule tuolla peltohommissa koko päivän kyntänä kuule. Ja... Peltohommissa? No joo, rankkaa hommaa. Eikä ole ruuat edes valmiina, kun kotiin tulee. Ei oo. Voi. Niinpä. No ei vaiskaa. Kyllähän, mitähän mä nyt oikeesti keksit tässä? Tosta saa yhden leivän sen ensin nälkeen. No, sit mä saan... kaksi perunaa. Nam. Ranskalaisia. Saaraa ja tota... Tähän mä nyt oikeesti... Mulle taas kai sitä vesilasia täällä lähettäville. Rupee liikaa puhumaan, rupee ääni vähän säröilee, vaikka tämä on tosiaan ensimmäinen lähetys kun nauhoitus vasta, niin ei sen pitäisi siitä olla kiinni, mutta semmoista se välillä on, ei ole helppoa. Muistoja teiniajoilta. Ei paska. Mitä? Miltä? Mitä on katsottu? Mut joo, mikäs meidän sotasuunnitelma olisi? Me ollaan vähän niinku lirissä täällä. Meidän pitäisi oikeasti mennä jotain eläimiä teurasta etsiä tonne ruokavaraston täyttöön. Hei, sulla on sieniä. Joo. Saaks hämähäkiä tai ei silti saanut kuin silmää? Ja se, kyllä anna nyt ne sienet mulle, ne se saa. Mutta kun ei niistä saanut. Mulla on täällä toisia sieniä. Toisiaan, liian korkealle pää peittyy. Menee pois, kun täällä on vähän huono ryhti tässä. Mutta saaks niistäkään ei kauheasti saa. Saa, missä se on? Ei se riitä, kun vähäks aikaa me menetään kukkulalle. Eikö täällä ollut kanoja, vai onks nekin? Tuolla on lehmä. Hyvä, tossakin on lehmä. Pakko pistää vähän. Sori, lehmä. Sun muistoa kunnioitetaan, kun syödään sun. Vedetään vähän lehmää. Kauta. Joo. No, eikä mitenkään. ei silleen. Niin. Jätetään ne sitten sinne Seven Days to Die-pelisarjan puolelle. Semmoset jutut. Okei.
Kyllä. Mitä tarkoitit? Selvä, selvä. Ehkä no, kyllä mä tarvitaan. Mutta hei, täällä on tommoneen. Saaks niiltä mutta mitään? Toi skeletoni. Luuranko? Heppa. Siis varo. Varo. Se räjähtää moneksi. Ei se räjähtänyt. Ei vai? Ei. No joo. Sitä mä vähän katsoin itsekin, että ei tapahtunut yhtään mitään. Niin. Mut joo, mulla on nyt 12 pihiviä, niin saadaan vetää vähän hamburilaisia. Ja saat ne sun sienekin sieltä viimeen vihroon. Mut niitä nuolia kaikkea pitäisi saada, että päästäis tonne, niin saatais tää peli läpitte, mutta siihen nyt varmaan... Tää on nyt, onks tänne 40. jakso itse asiassa? Ei ihan päästä, että ois päässyt menemään läpitte se. Menee kyllä jonkun verran vielä. Ai niin, ja tässä sulatellessa samalla nyt puhua, muistaa vielä, piti sanoa. Anna jo. Minne? No, sä imasit ne saman tien. Puhua siitä, että jos ihmettää, että miksi mä tonne päin katon välillä, niin siellä on tosiaan ne telekkari vieressä ja siellä on tää nauhoitukset, niin mä pystyn tarkastamaan sinne, että kaikki on kunnossa. Niin katoin vaan, että kun mä heilun tässä, että pysyy kuvan ruudun sisällä, ettei lähde ulos. Niin, tosta Pokemon Go:sta se jäi silloin, kun se oli 27.7. kun se oli se, että siihen mennessä 50 tilaajaa, niin se tulee. Mutta kun sitten tuli muutto ja se päiväkin tuli siihen samalla, kun tehtiin se esittelyvideo uudesta asunnosta, niin se unohtui koko asia siinä. Elikkä Miffelin kanssa päätettiin, että nyt se Pokemon Go-video tulee kuitenkin, mutta se tulee sitten, kun on se 50 tilaajaa, niin 50 tilaajan spesiaali. Elikkä otettiin vaan se aikarajoitus pois ja toivotaan. Kyllä oli ihan hyvin tullut muutamia lisää siinä vähän porkkanana, mutta lisää vielä tarvitaan, että päästään. Että saa nähdä, onko Pokemon Go jo vanhentunut siinä vaiheessa, että päästään sitä oikeasti tekemään vai onko se vielä ajankohtainen. Toivottavasti ei kauhean kauan mene. Niin päästään taas tosi toimii. Ja toivottavasti tämä ääni on vähän se parempi tossa, että pistettiin Niki ympärille tommosia hienoja kananmunakennoja, niin niiden pitäisi vähän rikkoa sitä, ettei kaiju niin paljon täällä kämpässä. Niin nyt mä taas selittelen tästä liirumlaarumeita ja ihan sekaisin, että mitä mun pitää tehdä. Mut saaks ideistä mitään muuta kuin ei mun piti katsoa tosta Aha. Ja pahoittelut, jos mä pompin vähän asioista, mutta se on vähän huono tapa, kun selittää jotain. Jollakin joku toinen asia ja sitten se komppaa ja menee blä. Mut koittakaa pysyä perässä. Oliko sulla yhtään luujauhetta? Ei. Mä käytän. Hei, sullahan on kauhea määrä sienikastiketta. Niin on. Nonni. Hei, mä muuten verin kaikki perunat. Mä en pistänyt kasvaa yhtä. Voi. On mulla tää onhan tuolla tota. Joo. Niin oliks täällä kuitenkin vai? No mut tää on myrkyllinen peruna, se ei varmaan kasva. Siemeniä. Perunan siemeniä. Ei. No mitä siemeniä? Siis noita viljaa. What you... Niin, mutta ne on vaan kestää vähän kasvaa tossa. Niin, peruna. Mutta Näytän nyt noi cobblestonet tonne. Mennäänkö me nyt takas sinne maalle? Nyt on kuin ruokaa hetkeksi aikaa. Mitäs mulla puhuu chesti? Saaks mä tehdä chesti? Joo. Ollaanko me valmiita nyt? Joo, nyt mä olen. Mä pistän noi aeronit vielä tonne. Mut täällähän on perunaa kasvamassa. Joo, mut ne tulee vaan niin sika hitaasti, että ei oo vettä. Pitäis varmaan hakea vettä tohon sangolla. Ja... Hei, mitä me nyt tähän? Mehän saadaan tonne siirit kaikki tänne. Tai ei kaikkia, mutta siis mä otan. Tehdään tonne, miksei me ennen? Mehän voidaan tehdä ne ulos. Niin. Ai niin, mutta pitääkö olla, onko sulla kuokka? Tarvitsi kuokka? Tarvii. Niin. Mennään, mehän voidaan tehdä tonne rantaan se.
Niin siinä on ainakin vettä. Joo. Tähän tälle puolelle tähän. Noin. Missä sä oot? Mä tein sen kuopan. Joo. Mä laitan tästä vähän tälleen, että se jakautuu vähän pitemmälle. Tehdään tähän semmoinen, että saadaan sitten ruokaa, kun en nyt ihan kotiin asti viittisi lähteä pomppimaan tässä. Tuolla on toi... Tähänkö? Joo, siihen vaan. Mä teen vähän tätä, että se tulee toi vesi, niin... Katsotaan. Vanna saadaan. Ja tossa mielessä pitää vaan pohjassa, niin... Noin, nyt loppu ei tarvi enempää. Tää tulee yö, niin nyt mennään sopivasti tonne... Apua! Takas kaivos. Missä mä oon? Tää. Tää eksyt. Joo, en. Eksyt jo. Ei. Tosta reiästä. Joo. Ja tyhmänä totta kai nyt tää hypätä. Vähän silleenkin, ettei sattuisi. No niin, nyt on ruokaa hyvin ja nyt päästään taistelemaan siellä. Vallottamaan se luolasta, kun tämä, mikä tämä nyt on. Mennäänkö me yläkertaan? Vitsi, ai. Sit mä tuntuu vielä... Ettäpä! Vitsi, ne on ärsyttäviä, ne on hämähäkisiä. Tuolla, tuolla. Siellä. Ai niin, mulla ei oo kiinni täällä. Se olis muuten aika... Kato! Joo. Älä nyt häiri! Mä autan, koska mä haluan, että toi... Kele, vai? Hyppäsit suoraan se. Mikä tää? Mikä? Miksi? Koska me tänne ollaan tämmönen laittu? Ollaanko me laitettu? Oletko se laittanut? Voiko tämmönen olla vai valmiin? En mä tiedä. Okei. Hei, mulla ei kirvestä ollenko. Ahaa. Eli sä joudut totta. Ole hyvä. Miin? Ole hyvä ja ota se. Miksi? No kun ei mulla ole kirvestä ja mä en jaksa hakkaa käsin. Tarvitaanko me? No, miksei. Eipähän tarvitse tehdä. No se on hyvä olla täällä mukana. Okei. Kun mennään, niin... Aha. Nyt mun pitää siirtää kyllä noin. Taas mun toi... Puhelimen aika. Kohta rupee tuleekin täyteen toi aika, niin katsotaan tässä vielä. Kato. Tässä on sulle kirves. Mut sullekin täytyy olla. Ai sulla? Mä tein. Okei, ihan varta vasten. Joo. Hyvä. Kiitos, kiitos. Mä laitan nää kaks mun omaa kukkaa näitten seuraksi. Joo. Jätä noita jossain. Tyhmä hensetti. Miksi sä täällä on muuten tullut ollenkaan noita... Noita. Niin, missä se on? Mä tiedän. Mä sanoin just, että ai. Noita jossain. Niinkö sä hyvin kuuntelet mua? Mikä takia täällä ei ole tullut noita arkkuja ollenkaan? En tiedä. Mut joo, tuuks tänne? Oo. Jätetään tää jakso nyt taas tähän, että ihan kauheasti ei saatu aikaan tässä, mutta ei se mitään. Ensi jaksossa tehdään taas kaikkea kivaa, mutta oikein paljon kiitoksia kun katsoitte. Ja en tiedä miksi mä tein nyt jo tuohon. Joo. Muistakaa pistää kommenttia tonne alas, peukutella, mitä mieltä olitte ja antaa niitä kehitysideoita ja kaikkea muutakin meille. Niin me nähdään ensi jakson parissa, niin se on se asti. Moi! Moikka!